Tässä näkyy sitten olun perusasento, joka tarkoittaa, että me luodaan tilaa, joka on kropan ulkopuolella ja se ei todellakaan voi satuttaa millään tavalla itseään siinä tilanteessa. Tai sitten tällainen, joo, ei mennä asioiden edelle kuitenkaan. Peruskuoluasento on se, että se vuodaan kropan ulkopuolella. Tässä lähtee sitten linnunvuolun alkuvaiheeseen, jossa pitää saada jonkinlainen vipuvarsi. Niin kuin näkyy, se on kulmittain tuota reittä vasten. Siellä on sormet hyvin lähellä pykäläkohtaa. Ja saadaan niin kuin hyvä asento sille vuolemiselle, ettei se makaa siinä päällä. Tässä kokeillaan taas sitä, että puu on, ei ole haljennut. Ja luodaan jo tässä vaiheessa sitten puulinnulle yläsulkien pituus, otetaan lohkastaan pois lohkaisemalla tämä palikka, jolloin näkyy se puun suoruuskin. Nyt tässä on kysymys siitä, kun me pykälöimme, että me työnnetään puukkoilla, puu on aina välissä. Se jää työnnössä sinne puukko ja puu on välissä, ettei ihmisen satu. Näin se on turvallista vuolla. Aina työntöliike tällaisessa pykälän teossa. Ja tätä joutuu, jos lintuja vuolee, niin aika paljon tekemään. Ja tämä on nyt sitten varsinainen koristepykälä oikeastaan, jota nyt tässä kohtaa tehdä, sillä ei ole oikeastaan linnun kokoamisen kannalta merkitystä. Tässä on taas sitten pitkien sulkien pykälä, johon ne aikanaan levitetään. Ja sitten linnun muodon kannalta tulee seuraavaksi, no joo, tässä katsotaan, että pykälät on kohdallaan. Että ne on vastakkain toisistensa kanssa. Ja nyt luodaan niin kuin pyrstösulalle muoto. Tässä tapauksessa hyvin yksinkertainen muoto, mutta sinne voitaisiin myös tehdä pykäliä, paljonkin pykäliä, mutta se edellyttää kyllä todella hyvää puuta, ettei ne rispaannu vuoluvaiheessa pois, ne pykälät. Sulkavuolussa palikkaa pitävä käsi pitää sitä niin, että siinä sulkien päädyssä on etusormi, jota vasten puukko putoaa, ja peukalo puukkoa pitävässä kädessä taas täsmää sulkapaksuutta. Ja se tieto tulee tavallaan niin kuin tuntoaistin kautta sen paksuuden, minkälainen se paksuus on, se voi määritellä. Ja aika paljon se riippuu myös puulaadusta, että pystyykö tekemään kovin ohutta sulkaa, minkä kaltaista sulkaa. Siinä niin kuin viimeistä havaitsee, minkälaista lintupuuta tällä kertaa on saanut. Ja keskittymistähän se vaatii, tämä sulkavuolu aina. Se on ihan selvä asia. Sitten viimeinen palikka sieltä poistetaan, joka jää jäljelle, josta enää ei sulkia saa lisää. Ja sitten tarkistetaan, että kaikki sulat on ok ja että ne on perille saakka siihen pykälään, ensimmäiseen pään jälkeiseen pykälään keskikohtaan saakka varmasti vedetty. Yleensä ei kannatakaan vetää ihan loppuun saakka, koska siinä saattaa käydä sillä tavalla, että puukko rupeekin kiilaksi ja halkaisee pään kokonaan ikään kuin halki. Eli voidaan menettää paljonkin sulkia, jos vedetään kovalla voimalla aina viimeisen pykälän saakka. Tällä tavalla menetellen se voidaan jättää vähän auki ja sitten varmistaa näin pikkuhiljaa sulkasulata. Siinä on se levityspykälä, toi suurin pykälä, pään jälkeinen pykälä. Jos sitten tuntuu siltä, että tarvitsee lisäsulkia, esimerkiksi yläsulkia, niin sitä voi ennakoida sillä tavalla, että tekee enemmän alasulkia kuin yläsulkia jo alun alkaen, jolloin ainahan pitkistä sulista lyhyempiä saa, jos sattuu tuntuu, että tarvitsee yläsulkia lisäsulkia. Yläsulkia voi tehdä kärjet niin, että niputtaa ne peukalon ja etusormen väliin voimakkaasti ja sitten tekee sinne jonkun muodon kärkeen, jos haluaa. Tai sen voi muotoilla, kuinka sitten itse sattuu haluamaan. Kuitenkin kaikki sulat kerralla. Sitten joudutaan puuttumaan jo tähän levityspykälään, josta koko sulkavyyhti tulee aikanaan leviämään. Se täytyy ohentaa nyt alustavasti kohtalaisen ohueksi, että saadaan siihen muotoa, oikeata muotoa, ja ryhdytään huolemaan linnun päätä. Ja näissä asennoissa sitten varmaan jokainen koulintu omalla tavalla tekee omanlaisensa linnun pään, että se on harvan samanlainen kellään. Itselleni oli jonkinlaisena esikuvana ehkä mun ristoveli, joka on jo edes mennyt, mutta hän teki hyvin kauniita lintuja. Ja se jostain, sen, niin kuin, jostain se lähtee muodostumaan, minkälainen sitä linnun päästä sitten loppujen lopuksi tekee. Että
Voisi sanoa tietysti, että se on vähän persoonakohtaista. Ehkä se jollain tavalla näkyy se ihmisen sellainen oma jälki, jota ei voi koskaan selittää. Ja näihin asentoihin on vaikea puuttua. Ne tulee jollain tavalla jokaisen käden kautta pikkuhiljaa niitä tehdessä. Että tässä vaiheessa, kun linnun pää alkaa olla sitten vuoltu, niin sitten vielä tarkistetaan, että leviääkö sulat ja joudutaan ehkä hieman ohentamaan vielä sitä levityspykälää. Tarkistaa sitä oikeastaan tuntuaisten kautta taas vähän, että miltä se tuntuu. Ja yhä uudelleen hipasta puukolla pikkasen ja taas kokeilla. Ja sitten kun tuntuu, että kyllä se nyt varmaankin leviää, se on tarpeeksi ohut. Mutta ei kuitenkaan liian ohut, muuten ne katkee kaikki pois. Levitys on aikaan sillä tavalla, että ensimmäinen, siis tässä minun linnussani ensimmäinen sulka jää siihen keskelle ja sitten molemmin puoli alkaa vaikka vasemmalta ja sitten oikealle, vasemmalle, muodostuu vyyhti. Sulat kiinteästi. Niitä ei levitetä mistään sillä tavalla sivuille, vaan ne on kokonaan yhtenäinen vyyhti aikanaan tässä mallissa. Sama tapahtuu pitkissä sulissa, että laittaa ensimmäinen keskelle ja sitten molemmin puoli vuorotelle yleensä, ja joskus joudutaan ottaa sulkia pois, tai jossain tapauksessa laittaa pari peräkkäin, niihin omat syynsä. Mahdollisesti esimerkiksi siitä, että on jotain epätasaisuutta puussa, tai puussa on jotain muuta vaikeaa, jota ei pysty millään tavalla korvaamaan, vaan että se halkeilee keskeltä tai jotain vastaavaa. Mutta yleisesti ottaa aina molemmin puolin tasaisesti. Ja levitys kannattaa tapahtua, että se todella varmistaa kaikilla sormilla, että se lähtee sieltä ihan juuresta, että ne taipuu tasaisesti millilleen oikeasta kohtaa, että saadaan mahdollisimman tasainen myöskin sitten tuolla loppupäässä se vyyhti, että miltä se sitten loppuus näyttää, että se taipuu tasan tarkkaan sieltä samasta kohtaa jokainen. Mutta kaiken kaikkiaan siihen tulee oma kokemus, kun tarpeeksi paljon sitä tekee, että se on vaan niin käsityössä kaikissa, että sitä täytyy tehdä paljon ennen kuin löytyy se oma tapa tehdä se asia. Sitten taivutellaan sulkia mieleiseksi ja katsotaan, että se on sellainen, että siihen on itse tyytyväinen. Ja lopuksi sitten liimataan yleensä pensselillä ja ohennetulla eri keeperillä, joka on ihan tavallista, ei vedenkestävää. Ja kun se lintu on märkänyt ja se, sitten sen liimakin laitetaan märkään puuhun, ne kuivuu yhdessä ja yleisesti ottaen niistä ei paljon huomaa sitten mitään.